fucking soppat. Paljon auto ei ole tullut vai? Ei ole vielä. Se onkin näissä Lounaiden puistossa. Mitenkään se onkin ajelleen siinä. No niin, tämä kaikki. Hei! Jotenkin. No niin. Huomenta. No huomenta. Mitä kuuluu? Maltaita. Ja naisia menee reippaasti siellä. Joo. Oliko hyvä viikonloppua? Oli tosi kiva. Olitko kennissä? En ollut. Olit siellä. Hyvä. Oho, niin oikein hyvä kuvaaja. No niin, sieltä taas tullaan. Ja vielä. vielä. Aika paljon tänään. No niin, näköjään on. Montakohan sieltä nyt tulee? Taitaa olla vähän ylimääräistä. Minkäs takia sinua pitää nyt filmata? Onks tää joku työjutska? Ei semmonen dokumentti, mutta ylipäätössä. Aha! Dokumentti.
No niin. Hyvä huule. Mehuja. Joo. Meikälä täs kato ohjaa ja me teen leffaa. Me otas leffaa. Kato leffaa teen tästä sinusta. Se oot se pääosan esittäjä. Kiitos. Kiitos. Heippa. Hippie! I'm not a hippie anymore. I know, man. I come to pick up stuff. What stuff would you like to pick up? Jenki TV pesukone. Jenki TV? Jenki what is a Jenki TV? TV? Why are you sticking that thing on me? Where did you steal I it? I hate video cameras. You got it from Tekniset Musta Pörssio. I have one day of my shitty life. Eikö Siikorin pitänyt tulla mukaan? Kyllä. Joo. Igor. Joo, tuleeko nyt? 12-14. Hallo. Joo. And here we go again! Hello! No! Hei hei!
to hold on.